first ever Starbucks. Me mennään PR-viestintätoimisto Sopran Promotin ja Change Laundryin vieraana Kööpenhaminaan Britney Spearsin uuden alusvaatemalliston lanseeraustilaisuuteen ja muotinäytökseen. Pitkä lause, mutta ihan sairaan siistiä, mä oon tosi innoissaan. Hello! Me ollaan nyt saavuttu perille Tanskaan, Kööpenhaminaan. Täällä on tosi aurinkoista, Suomessa oli ihan sairaan kylmä ja sateista, mutta täällä paistaa aurinko. Päästiin vihdoin hotelliin ja meillä on jokaisella omat huoneet. Aika yksinäistä, mutta ja jees. Mutta me vaihdetaan vaan äkkiä vaatteet, levähdetään heti, käydään pissalla ja lähdetään ulos. Vlogging time in Denmark. Me ollaan nyt jossain ostoskeskuksessa vähän ostoksilla. Meillä on joku 2 tuntia niin vapaa-aikaa ennen kuin lähdetään muotinäytökseen, joten tää tuoksuu popcorni. Jep, tuota saa poppareita ja mä oon niin menossa sinne. Mä oon oikeesti menossa. Mutta joo, nää tuijottaa mua nää ihmiset. Me yritetään löytää paitaa molemmat meidän illan asuihin. Toivottavasti löytyy. Näytös oli ihan huikea ja me nähtiin Britney Spears ja se oli ihan mieletön. Me ollaan täällä Kööpenhaminan yössä, eksyksissä, ei mitään hajoa missä me ollaan. Koko muu suomalainen ryhmä meni jatkoille johonkin nightclubiin, mutta koska olemme tällaisia lapsia, niin me lähdettiin menee. Ei vai oikeesti jalat on niin rikki ja me ollaan niin poikki, että pakko mennä hotellille. Ja hirveä nälkä, tekee mieli sipsiä kokista ja wifiä. Joten me yritetään vaan löytää sinne, mutta ei mitään hajoa miten. Mun jalat on oikeesti niin rikki, mä en ole pitkään aikaan kävellyt korkkareilla, että mä kuvaan puhelimella, koska mun kamerasta loppui akku. Joten nyt on ihan puhelinlaatu. Tilanne on nyt se, me kysyttiin nakkikioski pojalta apua ja se kirjoitti oikein lapulle, että mihin meidän pitää mennä. Nyt mun hame jää liukuportaisiin. Wow! Ja nyt me mennään metroon. 2 pysäkkiä metrossa ja sitten noustaan pois Fredrikssonbergissä ja sit kävellään, mutta nyt me ollaan metrossa. Mä niin toivon, että me löydetään perille oikeesti. Tunteet kaikki laulaa meille. Mitkä fiilikset on nyt? Siis ehkä maailman kauneimmat, jos niin voi sanoa, koska mä näen edessäni Mäkkärin meidän hotellin. Mä oon niin onnellinen. Bileet. Sipsiä kokistaa wifi. Niin.
Tällä hetkellä Misa rohkee. Me ollaan 16. kerroksessa, ihan ylimmässä kerroksessa tässä hotellissa, parvekkeella. Mua pelottaa oikeesti niin paljon, mä tätä seinän viertä hivuttauduin tänne puolelle ottamaan kuvaa. Mä pelkään korkeita paikkoja ihan törkeästi. Autot vaan vilistää tuolla alla. Nyt kun mä menen takas, apua, mua pelottaa, että tää puhelin tippuu nyt. Vaikka siis tässä on niinku 2 metriä tohon kaiteeseen. Mutta hivuttaudutaan tätä kaidetta. Apua, oikeestaan puhelin tippuu. Tsykatkaa takamaisema. That is awesome. Hyvää yötä. Nyt me mennään hotellihuoneeseen nukkumaan. Heippa! Erittäin loistokasta huomenta. Kello on nyt 8:30 ja mä ootan Veronikaa. Me lähdetään kohta aamupalalle. Ja sit 9:30 maissa me lähdetään lentokentälle ja kohti Suomea. Joskus 12 aikaa. Mutta nukuin yön erittäin hyvin ja nyt aika pirteenä. Uuteen päivään! Uhuhu. Me ollaan nyt Kööpenhaminan lentokentällä HTM:ssä. Siis mitä ihmettä lentokentällä HTM? Mind. Go. Blow. Ja meidän lento lähtee noin tunnin päästä, joten me vaan täällä tsekkaillaan, että tax free me löytää kaikkea. Ja joo. Ei mitään ihmeellistä. Tää on varmaan viimeinen klippi tältä reissulta. Oli ihan huikeeta. Oli mahtavaa. Kyllä. Että kiitoksia, että katsoitte videon ja nähdään pian. Moi moi!